Taivurilla. Meillä olisi tässä semmonen pikku homma, että meidän pitäisi, jos on muutama kanto jostain vaiheessa jäänyt aikaisemmin tuohon, niin pitäisi ne kannot nyt kaivaa tuohon, upottaa tuonne maahan ja sitten täyttää ylite. Ja tässä on sitten vähän tätä sahajauhoa, mitä on tullut, kun on sahattu puita ja puun kuorta, niin mä ajattelin, mä levittelen ne sit siihen päälle. Tässä on niin tää kasa nyt vähän vissiin joudun tasoittaa tätä kasaa, että mä pääsen ajamaan. Siinä on muutama kivikin taitaa olla tuossa kasan alla, niin otetaanpa vähän tästä tätä kasaa niin leviämmälle. Siihen lähti tulemaan. Ajattelin, että tehdään se monttu tuohon. Ikkuna näköö jotain. Katsotaanpa sitten, mitenkin siitä rupee lähtemään. Saadaanko siihen monttuun? Tässä on aika paljon noita juuria varmaan. Aika pehmittävää vähän tai kyllä tuntuu olemaan. Pitää panna vähän puolelle. Mitään kovin kummasta monttua tarvii ennen mukaan tapahtuu. Siitä kun harnastaa, niin jokohan siinä olisi syvyyttä. Ottaisiko vielä pari kauhollista? Ei me tarvitse olla sen ylempänä kuin vaan on vielä alla. Sillä selvä. Mites tässä nyt käy?
tiesin, kun mä oon ottanut kannat tuohon. No siinä ja siinä, mutta kyllä se justiinsa taitaa. Mikäs siihen tommonen tuo verkko tarttunut kiinni? Otetaan se irti siitä, se ei tarvii mennä tuonne maalle. No, tule vaan kauhaa, älä ämpyile yhtään. Ei se siihen nyt halua tulla kauhaa. Sais nostettua tuo monttu. Helvetti näihin kanssa. Ei se perkele, mutta tuli se nyt sen verran, että se siitä nyt männöö kyllä pyörittämällä. On kyllä ihme homma, että ei kauhaa, ei sitten mellään. No menee sinne vaan. Mene. Siellä on. Ylös alas vaan oikein päin. Nää on oikein päin. Onko se vie enemmän tilloista? No on vittumainen kanto, saatana ämpyilö. Ei millään tehdä sitä mitä minä haluan. Ei hitto. Kaiken näköisiä ventuja. Eikö pystyy tuo perkele? Liuku nyt sinne. Ei. Minä oon nyt siinä jumissa. Eikä lähde millään. Itkettään naulata perkele. Se mitä haluaa. Kyllä se nyt lähti sieltä kaulata. Tää ei kun takaperin. No noin. Kauan panihan. Nyt tästä on toinen ylettyy. Olistaan tuossa kolmaskin kanssa. Kyllä tässä on sukkele sekin läpi. Kohta sen niin sitten samaa. Minä en oo siis mikään kaivintunen alapäisiä sivussa. Hyvin harvoin ottaa kauan kaivintuneessa paikallaan näitä niitä romuja leikkailen tällä koneella ja nostelen romuja sillä isommalla koneella, että jos näyttää vähän ihmeelliselle tää touhu, niin tiedätte minkä takia. Lähtisikö tuo kanto tuosta? Pitäisi olla pienempi kauha. Tää tasoittelukauha on vissiin vähän turhan leveä siihen. Kääntyykö se ennen tuota petäjiä? Laittaa se kääntyä. Kokeillaan jos lähtis tuosta tuo. Niin se on se samman monttu.
Otetaan vähän tuolta. Pois. Tässä on vanhat ikkunat. Ja niitäkin vissiin lähti kaupan. Eihän sitä mitään. No joo, katsotaan tää. Saadaan tuota karpusta pois. Ei muutakin, ainakin kappaleina lähtee. Otetaan tieltä vähän tätä tuohon. Se meinas kallistua tuota kaivuria äsken, niin pannaan tuohon vähän, että tullaan korkeammalle. Siinä on perkeleen kaarnaa sieltä, mitä puita tehtiin. Vaan kummasti siellä petäjän takana pannoo Antti, että myö ei lähetä mihinkään. No, siellä ne nyt on kuitenkin. Tässä nuo vielä saada nuo viimeiset juuret tuosta. No, sinne mätkähti. Hyvä, tuli mummon jalasta kun viimeillä tervattiin. Vielä on yksi juuri tuolla.
ajattelin pannaan tästä nyt vähän tätä. Tässä on tätä mosua, niin pannaan sitä tuohon ja vedetään sitten noita maita päälle, niin siitähän se ruppee tasottumaan tämä. Pannaan tästä tätä sahajauhoa ja tätä puunkuorta siihen. Pannaan tästä tätä sahajauhoa ja tätä puunkuorta siihen. Tähän pitäis saadaan tää mujukasa tästä eestä pois. Pitäis lisää vaikuttua tehtyä tähän. Just tälle kohdalle ajattelin miten se tulla sorroa tähän ja laittoo tuolla se asuntovalvonnasta ja itelläkin kuorma-autoja ei niitä männynä kaupaksi, ei niitä kukaan halua. Tähän vähän lisää parkkitilloa tähän. Sitten kun tää kone kotona, tää kohta pitää viedä sinne tää yhtiökone niin takaisin sinne. Siellä on sitä leikkaushommaa ja pääsiäisen jälkeen viimeinen takaisin. Tässä on ollut huono tuuri nyt. Jos on perjantai ja lauantai vettä. Ja silloin perjantaina vähän tehtiin. Siinä tuli sitä video emännän kanssa. Nyt on sunnuntai. Kello on 5 illalla, niin nyt ei saa, niin nyt läksi tänne sitten vähän tätä siivoamaan. Ajattelin pyörätä tuossa nyt sit video mitä saman tien. Näkyy itse sitten ne hullut samalla touhulla pääsiäisenä. Ja sitten hyvä on ne kannat leikkuun. Kyllä tuo iso petäjä jos päätäis tuosta poikki, niin tehdään tulisi hirveä tilanne. Emäntä ei anna katsoa puita sitä vastaan, mutta puut on niin hyviä on. Mitä antoi on. Es se halusi säästää nuo kivet tuonne johon, niin se tykkää kiviä kansalaisella, niin tänne pyörittää poikki. Mä meinasin, että mä autoon ne tuohon, mutta mun on hyvä ihme, niin tää tarvitsee nyt kiviä. Ja nyt vähän tuossa keissään. Ottaisiko ne tuonne toiselle puolelle? Otetaan se kauppaan. Otetaan se. Puolet niin se ei oo ei. Se oli 25 vai mitä niin. Onko se? Siellä on. Ja nyt tullut toinen vielä tuosta.
niin saisi tätä vähän tasaisemmaksi. Oho. Tällä lailla näinikkisti. Siinä on jotain pöllejä tuossa. Siirrytään perkele, ne ois pitänyt kansan lyödä tuonne monttuun. Enpäs tajunnut, että on tuommoisiakin tuotuna. Niin ois lyönyt samalla tuonne monttuun, sinnehän ne ois mätäntynyt. Nuotio tehdä ja poltto. Perkele. Sieltä lähti kaivon kanssa. Olipas sitä siinä kertynä peeveli. No, ei mähän mitään. Pitäisikö mä aio vähän tuon päin? Mutta ei passois tuon kaivon päälle aio, kun on tuo betoni kanssa särkyy. Joo. Täältä on varmaan parempi työnnellä näitä. Annan tuosta levitetään vähän tuolla. No tässä nyt tää on varmaan vähän niin yksitoukkoinen video nyt tänään, kun ei tässä tuu kuin tätä ajelua, mutta ne kaivinkoneella näitä maihin levittää. Mutta onhan nyt tietysti vähän vaihtelua, ettei aina oo sitä romutushommoa, että on jotain muutakin tietysti. Joka tykkää katsella kaivinkonevideoita, niin tässähän nyt on sit sellinen. Semmonen, joo. Ei tää nyt tietysti on niin mielenkiintoinen kuin että vejetään autosta osia irti kaivurilla tai että leikataan kappaleista. Tässä vaan nyt pyöritellään tätä kauhoa ja työnnellään näitä maita ees takaisin. Vähän silviisi. Hyvä, että saitaan kasaan pois tuosta eistä kuitenkin tähän vähän. Aika paljon siinä oli tätä törkyvää. Ei tullut laskettua, että siinä näin hirveä määrä on sitä.
tuolta sitten noita puukalikoita käydä siitä kerreemessä. Tehdään nuotio. Kunhan nyt saa vähän enimmät tasalleen tästä. Siellä tuommoinen on. Siellä on joku kangas. Pannaan se tuonne. Eihän tuolla mitään. Sinnehän se peittyy. Nuotiopuita. Nuotiopuita otetaan ne erikseen tuohon nunikkiin. Odotanpa saadaanko me jos tänne sais käännettyä vähän näinikkästi. Oi, jää aika pahasti tuo multa kiinni. Tuo pölli tuosta. Se on niin laho, että sitä ei kannata ennen nuotioon viiä, niin pannaan se tuohon.
hirveen sotavälissä pirun kasvuttu. Tähän kun mä kaivoin sen montille. Ja nyt tuota kannolle. Sitten tyylsin tuon kasan. Jäi se savi. Tuo nousee parkkimaassa nyt tuossa, niin ei kyllä mitään haittaa vaikka tämäkin. Mulla sitä toilla puolella kun äsken etsin sitä kasasta ohi, niin se pitäisi vielä tulla tänne tuolta pihasta se kasa. Mä en tekee sitä, kun mä yritän tällä kaivulla sitä nyt sieltä kantamaan. Kyllähän se jos kantaisi tuonne ensiksi. Ottaisi tuon koivun pois, missä on tuo paha kolohyyty. Niin. Kyllähän se sai. Tuossa on tuo koivu, niin tuo koivu. Se on tommonen paha kolohyytymä tuossa. Niin kaivaa sen pois. Silloinhan sitä saisi tuolta kassaa tuotua siihen ja silloin sitä voisi tuosta tasoittaa vielä lisää. Mä otan tuon verkon tuosta sitten ajottaa sitä tarvittaa. No se. En minä en lähde mihinkään. Minä on nyt tässä. No niin. Kyllä mä sen aikaisemmin sain tuolta kauhun kulumaan tarvittua, mutta en minä. Älä luuletko, että minä lähden nyt mihinkään. No. Ja. No, sitten siinä.
oikeastaan lähtisi noin päin mitään. Tuossa on näitä vanhoja teltan putkia, mikä sortti se teltta, niin mistä ajan yli ne hurrauttanut perässä metalliromuutta. Tää yritti sinne peitä. Kun se on raha-alasta tavaroa peitteen vaan yhtään peiteli. Ahti kun menemään mä ottaa kun vetäin. Jostain. No, osaisiko tässä nyt tehdä ennen tämä enempää tänään, kun vettä ruppee satamaan tullut jo. Pannaan tää härveli. Pannaan tää härveli niin tähän parkkiin. Niin. Naapurin muija oli koiran kanssa, niin nosti kauhaa, niin koira hyppäsi ja teki vuu! Naapurin muija oli koiran kanssa, niin nosti kauhaa, niin koira hyppäsi ja teki vuu! No joo. No olihan siinä nyt sitä sitten taas, niin yhden videon verran. Ei tosiaan olisi tässä voinut vielä kauemminkin touhuta, mutta kun alkaa vettä tulemaan tuon kameraa tuolla ulkona, pitää lähteä keräilemään se poikki sitten, ettei se mene pilalle, niin ei muuta kuin kuullaan ja palaillaan ja älähän unohan lyö tuota kanavaa tilaukseen, niin saadaan porukkaa siihen kahtelemaan näitä videoita, niin ei tarvii huvikseen tehdä. Se on muuta kuin moro!